ja laitetaan lähetystilaisuus liikkeelle Savolleen Miro Määttäsen kanssa. Miro, teillä oli eilen peliä Lakan kanssa ja tänään jatkoitte hanskaamista sitten Hurrikaanin kanssa. Kuinka paljon toi vaikutti positiivisesti tai negatiivisesti toi eilinen peli tähän iltaan? En mä usko itsellä mitään merkitystä tähän päivään. Että vähän oltiin pelialussa ja oikeastaan koko peliajan oltiin vähän. Ei oltu henkilöstä niin hyvin mukana kuin mitä se meidän oltiin. Semmosta se välillä on. No henkisesti ja fyysisesti tuntuu, että Määttänen ainakin on tänään paikalla. Kova peli, jälleen kerran 18 pistettä. Syöttöruudussa paljon enemmän plussaa kuin miinusta. Pikkasen avaat tuota omaa tän illan neljännen erän peliä. Ihan ok. 7 hyökkäysyökettä on tietysti aika paska, mutta muuten ihan jees. No millä tavalla, vai yllättikö Hurrikaani millään tavalla tänään? Oliko se semmoista pelaamista, kun te olette tottunut Hurrikaania vastaan aikaisempinenkin kausina pelaamaan? Oliko siinä jotain yllätystä? Ei, aika perusvääntö Hurrikaania vastaan. Hyvä porukka, pitää pelata hyvin ja olla henkisestikin messissä, että ei riitä, että vaan ilmestään paikalle ja otetaan pisteet, vaan joutuu pelaamaan. Teilläkin on vaihtunut tälle kaudelle jonkun verran. Passari on kuitenkin tuttu, mikä on myös pelaajallekin iso juttu, mutta sitten siinä on vähän prassipoikaa. Jukan kanssa tuossa jo hetki aikaa puhuttiinkin pelin jälkeen, on aika iloisella jalalla leitski liikkeellä. Minkälainen toi nyky-Savo tällä kaudella sun mielestä on? Noin. Millainenhan toi nyt on? Aika nuorta on sitten pari tuollaista kokeneempaa pelaajaa ja nyt on alku ainakin ollut ja treenimatsit on iloista meininkiä ja taistelevaa lentopalloa, vaikka se sitä nyt ei tänään koko aikaa ollut, mutta kovasti taistellaan joka pallosta ja halutaan voittaa. Selvä, kiitos Miro. Kiitos. Saa lähteä suihkun puolelle ja jatketaan toisen hikisen kanssa, eli Antti Ropponen, Hurrikaanin Loimaan hakkuri. Antti, edelleen 4 peliä, mutta on 4 voittoa. Summaa hiukan alkukautta ja tän illan touhua. Joo, siis ihan niin kuin meiltä ihan tasasta pelaamista ollut tähän mennessä, niin pystytään siinä sitten, vaikka ei todellakaan peli ole ikinä täydellistä, mutta kyllä se niin kuin on hyvää tekemistä, että tänään oli niin kuin varmaan kauden parhaimpia pelejä, että kyllä jos pystytään tällaista peliä vetää päivästä toiseen, niin kyllä hauskattua ja aika hauska kausi. Niin mahdollisuudet siis on vielä 5. voittoon tämän kauden aikana. Anteeksi? On mahdollisuudet siis vielä 5. voittoon tällä kaudella, jos tällä jatketaan. Joo, se on, ei siinä mitään, että mennään nyt vaan päivä kerrallaan. Hei, Savon kanssa tänään tosi kiva ottelu, taas semmonen, kun savolaisten kanssa aina lämmintä vääntämistä. Onko näin niitä kliimaksia pelaajille tämmöiset pelit, missä pallo tulee takaisin ja välillä toimitaan vaan nöyrästi yli ja pelataan pitkiä palloja? Joo, siis kyllä niin kuin molemmilta puolilta on hyviä pelaajia, niin kyllä odotettiin tällaista tasokasta peliä ja silleen niin kuin tuossa niin kuin onnistuttiin niin kuin pallosta toiseen, paitsi toi meidän tämä passari ykköstilanne, niin siinä vähän oltiin ei kohkoja. Totta kai se oli väliaho villäsi ja syöttämässä, niin kyllä se teki kovan jälkeen siinä, niin oltiin välillä vaikeuksissa. Mutta voitto on tärkeitä. Selvä, kiitos Rane. Sitten Jukka. Rane. Tänään 4 erää. Tuosta kun sivusta katsoo, niin ihan mukavan olosta lentopalloa. Varmasti kaikki viihtyy. Tietysti ette niin paljon viihtynyt lopputuloksen takia, mutta pikkasen Jukka avaa tän illan 4 erän taistelua. Missä Savo teki sen, jäi sen verran jälkeen, että taululla on teidän kannalta 1-3 lukema. No oikeastaan voi avata tuon koko peli, että tuo peli alkuun tuohon meidän tunnetasoon ollut niin tyytyväinen. Ja toisessa enässä oikeastaan meidän vaihtonurkauksessa tuli apua sinne, pojat toistaa energiaa ja sitä kautta me päästiin siihen pelaamiseen. Ja 3. ja 4. erä oli oikeastaan aika samankaltaiset, että pelattiin sen 20 pisteeseen asti aika tavallaan niin samalla
kaavalla, mutta sitten ne eräloput oli niin kuin Hurrikaanilta paljon parempia. Ja tietysti minä katson omalla siihen läpi, että oli meidän kohdalta aika heikko. Heikko sitten kumminkin, että vastaanotto toimii ja pallo ei saatu tapettua. Että mutta aika paljon hyvää dataa sitä varten, että mitä pitää harjoitella. Ja tässä on niin kuin nämä ensimmäiset pelit jo näyttänytkin sitä, että pitää päästä sitten tiettyihin asioihin niin kuin paremmin kiinni. Että parempaa jälkeen pitää edelleenkin tuolla hyökkäyspäästä pystyä tekemään, mutta Hurrikaani oli odotetunlainen sillä tapaa, että palloa pitää lyödä, pitää olla järkeviä ratkaisuja, pisteitä ei saa helpolla. Niin tämä oli minun mielestä kumminkin hyvä lentopallopeli, vaikka tappio tulikin tänä päivänä. Niin, tuossa hetken aikaa puhuttiin heti pelin jälkeen, mutta Lasse Jäntti, erinomainen vaihtoehto tuohon passarin tontille, samoin teidän brasilialaiskeskari. Kerro hiukan, mitä mieltä olet herroista asiantti Rodrigo Leitsikö tähän mennessä nyt 4 kierroksen jälkeen? No joo, Rodrigo on tietysti pelannut koko ajan ja on koko ajan paremmin tuossa systeemissä ja onkin hyvin kiinni. Ja Lasse pelasi kaikki nuo meidän harjoituspelit ja on erittäin potentiaalinen vaihtoehto tappelemaan koko ajan myös tuosta ykköspassarin vaihtoehdosta. Että on laatua ja tuon pituuden kyllä niin paikkaa sitten tuolla ponnistusvoimalla. Että tuo tervettä kilpailua. Selvä, kiitos Jukka Tuovinen. Sitten Jussi Heino, tänään voitto. Tänään oikeastaan toinen kova voitto tälle kaudelle Valepa-pelin lisäksi tästä Savovolleista. Minkälaista pelaamista sun silmin tänään nähtiin? Aika ajoin oikeastaan erinomaista, niin kuin kärkiottelussa pitää olla. Ainoa miinus tulee siitä toisen erän puolen välin jälkeisestä pelaamisesta, kun on paikka tappaa peliä, ruvetaan vähän tekemään taiteellisia suorituksia siellä, eikä olla semmoisia kylmäpiileitä ratkaisijoita. Se on semmoinen pieni miinus, mutta muuten peli sujuu aika lailla niin kuin oletinkin. Tuossa laitoit Lauri Vanhasen kentälle ja otit Tapio Toiviaisen pois. Moni varmaan odotti, että se on semmoinen hetken tauko Tapsalle, mutta Vanhanen meni kentälle ja pysyi loppuun saakka. Mitä mieltä nuoren herran ensimmäisestä tavallaan ehjästä pelistä? No reippaasti meni kentälle niin kuin tähänkin asti ja ei ollut mitään syytä ottaa pois sieltä. Tietysti väliahummikon muutama syöttö siinä neljännessä erässä tuli silleen ikävästi ja pahaan paikkaan, että pisti pojan vaikeuksiin, mutta toisaalta taas sitten siitä kuopasta nouseminen niin teki varmaan henkisesti oikein hyvää. Ja henkisesti teki varmaan hyvää se, että me ollaan nyt 4 ottelua pelattu, voitettu ne kaikki ja nyt on sitten pieni tauko 16 päivä, loimu seuraava. Mitäs tässä nyt, harjoitellaanko me edelleen sitä lentopalloa? Jossain määrin joo. Tämä pikkusen varmaan palautua tästä putkista, mikä nyt on alla ja pikkusen vaivoja parannella ja koittaa saada miehet taas täyteen pelikuntoon. Ja kyllä me sitä varmaan sitä lentopalloakin vähän sivutaan jossain vaiheessa. Selvä, kiitos Jussi, kiitoksia. Jukka, ei ole mitään kysymystä kenellekään, niin homma on paketissa. Kiitoksia.